No niin, meillä on sitten Torni Rathi, Orendi Montana ja Oscar Mikey. Jeeeei! Oscar Mikey! Voi hitto, tää pelottaa, kun tämän kädessä on silmää. Tää juoksu on se, että raapii niinku ilmeisesti maahyy. What the fuck? Tää on vaan oikeesti Tiny Tina, koska tällä on samaa duppaaja, niin ei voi mitään mut sanoa, kun tää on Tiny Tina. Tää on niin Tiny Tina! Tää on niin outo hahmo. Tää ampuu käsistä sellaiset lasereita. Silmäkäseistänsä. Ai. Mutta ihan silleen, mä en taju yhtä mitään. Au. Hei, niillä on toi koska tyyppi, mä en huomannutkaan sitä. Damme dam dam dam, tuu tänne näin. Oi, voi tappoi taas ne. No, mä räjäytän ne. Täällä on fit my mixture of kaboom! Apua! Kuolkaa kaikki! Apua! Nom nom nom! Niin hyvää robottia! No nee! Au. Tää on hullu! Tää on niin hullu, tää on Tiny Tina, tää kirku tää. Mä en tajuu tästä yhtään mitään. Tää innotaan, kun tää Supply Station, niin ei se hiilaa paljon mitään. Varo takanas. Ja takana. Siinä. Ammu se. Niin mä ammuinkin koko aikaa. Hyvä juttu. Viisplayer kill streak. Mitä meidän takant tekee? Burn mushroom man! Kuolee niin paljon ihmisiä. God damn it! Mulla on kills 3. Milloin mä oon tappanut jotain? Mä en edes muista. Auttakaa minuu! Miltä motherfucker? Tippati viekö, eikö se vieläkään voi kuolla se yksi tyyppi, se hiivatin jutsku. Se necromancer, se ei vaan kuole. Mä ammuin sitä ihan point blank eikä vieläkään auttanut. Se tulee vaan naamaa ja hakkaa täysin. Niin, se on. Lemon is dominating you. Hetkonen, ai me pitää perin kauemmas, niin joo. Aika tulla turrettiin. Oo, kuole! Kuole, mä kuolen. Mä menen karkuun! Jet! Help me! Mä selvisin karkuun spawniin. Vaikin tarvitti se appu. Mua jahtaa toi Necromancer. Kato kuinka lähellä me ollaan jo tasapeli, niinku tasois. No joo. Tää on aika tasainen peli itse asiassa. Simmosesta. Hakkaa se jättipotti. Kaboom! Rikkataan turrettiin. Työ se! Työn nämä! Hei, totta, että tuu puolustaa joku. Kotka.
Tapataan! Se on yksinään. It's time to kill! No niin meni. Me johdetaan! Kelet! Toi. Incoming Dynamic Dildo, en mä kyllä usko, että se niin sanoi. Kaikki rahat mulle. Puskataan. Joo, puskataan. Tuotaan kaikki tieltä. No rakentanut tonne ihan varmasti turret. Ei oo! Jot kurutti. No me mennään nyt tästä läpi. Hit those robots. Really good. Niin se hakkaa myös. Voi hitsi, mä kuolin! Siinä teki paljon damagea toi palaminen tuossa. Nyt oli pakka taata! Hui hui hui, mä kuolen. Sitten mä hiilaan äkkiin. That's what happened! Kabum! Vie minionit läpi. Ollaan samalla. You are near victory! Oi hitto, toi kuoli tappo mut noppees toi koska. Siis noi hakkaa mut ihan täysin, mä oon niin paljon jäljes. Tapas se kotka! Mä tapoin sen koska. Nice. Kun alkaa kuulua toi ääni, et mua hakataan takapäin, niin mä tiedän jo, et jaahan mä kuolin. Ai mitä hitto, mitä hitto? Ai sä tai pyörivä vampyyri, niin se on, se tappoi hetkessä. Se on niin kamalaa. Se tappoi hetkessä, sitä ei saa päästä lähellä. Mutta mä en sano yhtään, että mä tykkäsin tästä hammasta kyllä ihan. Mä en tykännyt tästä hammasta kyllä ihan. Voi ei, he voittivat. Ooooooo. Ooooooo. Sitten on mittäly. Nyt kun Pupuro saa keksii mulle, että miten mä tästä pelistä saa sellaisen tajun tästä jotain.